Veikkausliigan kausi alkaa tänään ja suosikki on taas tietysti HJK. Miten sä näet tämän kauden etukäteen? Minkälainen tämä kausi tulee olemaan klubille? Tämä tulee olemaan varmasti hyvä. Viime kausi oli aika lailla nappisuoritus, niin siitä on hyvä jatkaa ja siitä voi ehkä vielä vähän parantaa. Kyllä mä uskon, että tästä tulee hyvä kausi. No te paransitte jo sillä, että voititte liigacupin. Miten HJK:lle ei ole pitkään aikaa tullut liigavoittoa, niin miten tällainen liigacup oli? Oliko se hyvä juttu vai mitä se oli? Totta kai se oli hyvä juttu. Pokaalit on aina pokaaleet, ei niitä voi ikinä olla liikaa. Kyllä olisi hienoa, kun tämän kauden jälkeen olisi Lippiksissä triplamestaruus ja tuplamestaruudessa. Jos mennään tuohon, niin aiotko pelata koko tämän kauden Suomessa? Mitkä sun tavoitteet on henkilökohtaiset tavoitteet? No henkilökohtaiset tavoitteet on aloittaa tosi hyviä ja katsoa, että jos matka jatkuisi jossain muuallakin, mutta sen näkee sitten, että pelataan nyt ja katsotaan mihin se johtaa. Osaatko sä asettaa itsellesi minkäännäköistä maalitavoitetta tai mitä sun pitää parantaa viime vuodesta? No kyllä sen määrä mitä mä pelasin viime kaudella, niin kyllä ne tehot ei ehkä ollut ihan parhaat. Niihin kun saisi vähän lisää maaleja ja lisää syöttöjä, niin siitä tulee hyvä. Millä niitä tehoja tulee? No hyvällä itseluottamuksella, että lähtee laukoon joka paikasta, niin eiköhän sinne verkkoihinkin jotkut palot tuppua sitten. Mites sitten sun pelipaikka todennäköisesti tänä vuonna, tällä kaudella, niin ei ole sama kuin mitä viime vuonna, kun sä olit kymppinä koko aika. Nyt HJK on periaatteessa uusi kymppi. Jos sä itse saisit päättää sun pelipaikan, niin mikä se olisi? No kyllä se varmaan tuossa keskikentän keskellä semmoinen box-to-box pelaaja olisi. Eli se, että siihen tulee ulkomaalaisvahvistus kymppipaikalla, niin on sulle vaan hyvä juttu. Joo, se on hyvä juttu. HJK on tullut uusia pelaajia, jos ihan lyhyesti muutamalla sanalla mä sanon nimen ja sulla on 5 sanaa maks. Aloitetaan maalista. Örlund. Iso maalivahti, hyvä torjuja, hyvä pelaaja. Moussi. Tuollainen ranskalainen, aggressiivinen ja peruspelaaja. Sitten, eikö se ole Tanaka? Joo. Pieni japanilainen, juoksee vaikka 3 peliä putkeen. Se on hyvät vaikuttaa. Hyökkääjät. Hyökkääjä, pitkä, röyhkeä, hyvä tekee maaleja. Ja sitten toinen hyökkääjä. Ei ehkä niin iso, mutta semmoinen ovela kambialainen. Mitäs sitten pahimmat HJK-vastustajat? Onko HJK pahin vastustaja HJK itse? No niinkin voisi sanoa, mutta kyllä siellä joutuu jokaisessa pelissä antaa kaikkeensa se mestaruuden halu. Katsotaan sitten, että ketä siellä on loppukahinoissa mukana. Paikallispeli. Nyt on kunnon paikallispeli, koska Helsinki-Espoota ei voi paikallispelissä kutsua. 23.4. IFK HJK. Minkälaista peliä sä siitä odotat? Varmaan semmoista kiihkeätä ja hyvä tunnelmallista matsia, joka päättyy meidän murskavuuteen. Pitääkö sen peli olla loppuun myyty?